Hinta on siinä. Ota tai jätä. Miten niin ota tai jätä? Avaimet pysyy meillä niin kauan, kun lasku on maksettu. Jos se siitä kiinni on, niin... Siinä on sitä, mitä köyhäkansa kutsuu rahaksi. Täällähän on jollakin rahaa, vaikka vasikoita kuivaisi. Nythän sulla on rahaa maksaa veliksi. Vanha virsi, Asseli. Käännä lehteä kuset päälle. Et meinaa maksaa vai? Sinun pitäisi turpani kiinni. Vai haluatko sä lähteä lusiin siitä haulikolla uhkailusta? Asteri niistä sun suuttimistasi. Kyllä ne oli saanut sokeria. Häh? No sitä ei sinne kaatamatta tankkiin jou. Tyrjän betonilla kuuluu käyneen kurakassa sama vahinko. Samana yönä. Vahinkoja sattuu. Liikut vielä, saatana. Annetaan vahingon kiertää. Minä täällä, terve. Ei, kun varmistin vaan, että oot kotosa. Mihin sä oikein jäit illalla? Härmällä tartti apua, niin siinä meni sitten niin pitkään, että en viitti vedä. Mitä vittua se tekee? Miksi sä mulle tolleen huudat? Vetallaan sujut, Kekku! Miehen väännäs! Te näitte, mitä se teki? Ei ne mitään näe.